Tervetuloa, minä olen kiinteistö kuningatar sekä mukuli perheiden oma sukua helppeen luokka. Eli jäänyt hirveen kylmä, hirveen pitkä on, niin on nättinä siinä ja niin on nättinä. Mä mahdun piiloon, kun sun paino syrjättää meille. Joku kansan joukse muistuttelee, kuka onkaan tuo upea, upea näinen. Minä vaan suokuvalle jää. On lattia, on seinää, on kaihan. Leena tässä. Niin on vahva ja fiksu ja näin.